Moikka, mä ollaan Nyt tapahtuu ja mun nimi on Iida. Mä oon Elisa. Mä oon Eevi. Ja mä oon Pieti. Mä oon tän yrityksen toimitusjohtaja ja mun vahvuuksia on hyvät puhelahjat, sit mä oon positiivinen ja ahkera. Mä oon markkinointi- ja yhteistyövastaava. Mulla on hyvät kielitaidot ja koordinointikyky ja mä oon sinnikäs. Mä oon somevastaava. Mulla on hyvät sosiaaliset taidot. Mä oon tiimipelaaja ja mä oon sinnikäs. Mä oon meidän suunnittelija, mä oon visuaalisesti lahjakas, viisas ja ideologinen. Meidän liikeideamme kaikessa yksinkertaisuudessaan on se, että me tehdään pop-up-tapahtumia nuorille täällä Mikkelissä. Joka ikäinen meidän tapahtumamme on ainutlaatuinen ja erilainen ja ilmainen kaikille Mikkelin nuorille. Meidän tapahtumamme on tarkoitettu 13-16-vuotiaille nuorille. Jokaista tapahtumaa on valvomassa nuorisotyöntekijät, jotta aikuiset ovat turvaamassa tapahtuman turvalliseksi kaikille nuorille. Meidän takanamme on Mikkelin nuorisovaltuusto, Mikkelin nuorisopalvelut ja lisäksi olemme saaneet yhteistyöpyyntöjä muilta mikkeliläisiltä yrityksiltä. Me päädyttiin tähän yritysideaan, kun me ajateltiin, että Mikkelin nuorilla on kauhean tylsää, joka sitten vaikuttaa siihen, että miten paljon päihteitä käytetään ja miten paljon tuolla keskustassa hengataan. Joten me ajateltiin, että me perustetaan tällainen yritys, jolla saataisiin sitten Mikkelin nuorille tekemistä ilmaiseksi. Mulle tää yrittäminen ja yrityksen kehittäminen on ollut hyvin mielenkiintoisaa ja se on opettanut mulle todella monta tärkeää oppia. Mulle yrittäjänä oleminen on ollut välillä vähän raskasta, mutta enemmän on ollut hyviä hetkiä kuin niitä raskaita hetkiä. Ja raskaita hetkiä tekee se, kun se on ollut välillä vähän stressaavaa, mutta kyllä siitä on päässyt aina yli.